tervetuloa uuden FS-esittelijäjakson pariin. Tänään meillä on esittelyssä District Sublime, uusi vaatemallisto. Näitä on odotettu tosi pitkään, nämä on ihan sikamakeita. Nämä tulee Districtin omalta tehtaalta, eli laadukkaita T-paitoja. Löytyy T-paitaa, huppari ja lätsiä. Aloitetaan eka T-paidoista. Joo, tämän näköisiin. Tässä on Legit T-paita. Aika makea. Siinä on vihreitä ja vähän mustaa. Tän lisäksi löytyy Destroy T-paitaa. Tää on siinä, missä on District-teksti punaisella. Tästä samasta paidasta on myös musta versio, missä on itse paita on musta ja Districtin tekstit on neonvihreä. Sitten on sketchipaitaa kahdessa eri välissä harmaana ja mustana. Tässä harmaassa on iso D tälle kuvioituna. Ja mustassa se on niinku toisinpäin. Sitten on formipaitaa. Tää on magee. Tässä on sinisellä District-logoa. Se löytyy myös mustana, missä on sitten punaista ja harmaata. Sitten on ihan disk-paita, musta paita, missä lukee District neonvihreänä. Tää on kans tosi paljon. Sitten on hidden-paitaa. Tää on ihan sikamakee. Tää on iso D tämmöisellä maastokuosilla. Erittäin räppi. Sitä löytyy myös valkoisena. Tosi makea. Sitten on tiimi. Musta tiimpaita, missä on punaista ja vähän valkoista. Tästä tulee tällainen korishenkinen mieleen. Tosi makea. Sitten on seal, missä on Districti tämmönen stämppi valkoisessa paidassa. Tää Legit, minkä mä näytin tuossa alussa, tyylikäs valkoinen T-paita, missä on mustaa ja neonvihreää. Ja sitten on neonpaita, missä on Dissin logo neonvihreänä. Tästä löytyy myös harmaa versio, missä on valkoista ja sinistä. Aika mässy. Joo, eli paljon uusia teepaita. Yes. Siirrytään seuraavaksi huppareihin ja kollaripaitoihin. Aloitetaan vetoketjullisella hupparilla. Tässä mulla on esillä tiimi. Vetoketjulla harmaa huppari, missä on mustalla District-logo. Tosi makea. Sitten on punainen huppari. Vetoketjulla. Tää on Destroy. Siinä on valkoisella teksti ja sitten District tukee mustalla. Tosi makea. Tän lisäksi on Legit huppari. Tää on ihan perus musta huppari, missä on Legit logo tässä vasemmalla. Yes. Tän lisäksi on huppareita ilman vetoketju, eli tää sketchi. Se on mulla päällä tässä. Tosi makea. Ja sitten on kollagepaita. Formi. Eli ilman huppua. Se on mulla myös tässä. Tän näköinen. Tosi makea. Eli löytyy huppari vetoketjua, ilman vetoketjua ja sitten ihan svetareita ilman huppua. Tän lisäksi Districtiltä tuli 2 uutta lätsää. Tässä on tiimi lätsä, harmaa lätsä, missä on Dissin logot mustalla. Ja sitten on Supply, mikä mulla on päässä.
musta lätsä, missä neonvihreällä lukee District Supply. Joo, ja tässä oli koko District Supplyn uusi mallisto. Eli löytyy paljon eri värejä, paljon eri printtejä, löytyy T-paitaa, hupparia, sitten ihan kollagea ja lätsiä. Näitä kokoja löytyy ihan XS:stä XL:ään asti, eli jokainen löytää oman sopivan itselleen. Nämä T-paidat oli noin 30, hupparit noin 50, kollaget noin 40 ja lätsät 25€. Nämä kaikki vaatteet ja lätsät löytyy Finnscooterin verkkokaupasta. Käykää hakee, Ave Moose suosittelen.